Hyvät teknavilaiset, Teknavin podcasti avaa jälleen uksensa. Moottoriurheilusta ja hyvästä ruuasta nauttivat hedonistit ovat jälleen palveluksessanne. Kylläpä tulee taas muuten suuverkista outoja sanoja. Mutta hyvät katsojat, minä olen Markku Alenin seurassa ja vieressä istunut satoja tunteja. Olemme testanneet toista sataa kulkuneuvoa monessa eri maassa, mutta yksi kaveri on istunut huomattavasti paljon enemmän Markun vieressä kuin minä. Legendaarinen kartanlukija Ilkka Kivimäki, tervepä tuloa. Sinä olet istunut Markun vieressä lukemattomia satoja tuhansia miljoonia tunteja. Joo, ja minä en pääse niihin määriin, en koskaan. Joo, se 100 tuntuu viikko-ohjelmat, 100 tuntia. Ja varsinkin siihen aikaan, kyllä, kun teitte 10 tuntia päivässä. Joo, siinä oppii tuntemaan jo toisen. Mistä toi lempinimi Kiiki oikein tulee? Sitä mä oon ihmetellyt. Joo, se on pitkä tarina, mutta jos sä haluat sen tietää, niin mä voin kertoa, että meillä oli oma kotitalo Salossa ja oma semmoinen tieosuus 100 metriä ja meidän piti tulla hiekka-auto. Ja mä juoksin kotiin kertomaan, että ei se tulekaan, että se on jäänyt tuonne tielle kiikkiin. Siis tää on ihan lapsuudesta tää. Ihan totta. Kiiki, joo. Ja sullahan luki, muistaakseni sun istuimessa luki joku Kiivimaki tai mikä siinä oli aikoinaan? Joo, se on taas sitten Uuden-Seelannin juttuja, kun siellä aina kun ilmoittaudut hotelliin, ne kysyy sulta, että how you spell your name ja miten se vaan spellasi, niin ne kirjoitti se aina väärin, niin mä aloin sanoa niille, että kiwi like kiwi ja mäki like mäki. Silloin se alkoi tulla oikein. Alkoi pelittää. Tuossa tuli mieleen vaan, kun tämä opiskeluaikana, niin näytin opiskelukorttia, kun menin hakemaan VR:tä lipun. Ne katsoi sen ja sitten se rouva alkoi kirjoittamaan siinä ja antoi lipuja, niin silloin luki Marko Reva-aho. Reva-aho. Kyllä, siinä oli teet ja muut kirjaimet vähän vaihtanut paikkaa. Mutta rakkaalla lapsella on monta nimeä. Mä uskon, että moni tätä seuraavaa ja moottoriurheilusta dikkaavaa mielissä, että te istutte siinä vierekkäin, koska te olette legendaarinen pari. Te olette päässyt jopa minunkin seinälleni, kun lapsena minulla oli pienimuotoinen bokseri. Joku. Mutta siinä olitte Jyväskylän suuren voitonjuhlissa 80, jos ei ihan väärin muista. Kuinka paljon te nykyään pidätte yhteyttä? No ehkä viikoittain tai sanotaan niin pari viikon välein, että soitellaan. Se on tärkeää. Tiedetään, mitä on menossa. Niin. Mikä on pelin henki? Ja pelin henki tässä tämän päivän jaksossa on se, että kesällä tuli tasan 50 vuotta teidän uranne ensimmäisestä osakilpailuvoitosta Portugalissa. Mä laitoin teille molemmille asiasta viesti, niin mun mielestä te ette edes muistanut koko asiaa. No näin se kai oli vähän. Joo, mutta onko jäänyt minkälaisia muistikuvia ihka ensimmäisestä voitosta? Ilkka voi aloittaa. Joo, jos sanotaan Portugali oli eka niitä EU-maita, jotka otti kaiken edun ja laitti Lissabonin kaikki lähitiet kuntoon ja stadionit ja muut. Ja siellä oli moottorirata just valmistunut ja siellä meillä oli joku pikkupätkä ja sitä ennen se Estorillin rannassa slalomi. Ja yhtäkkiä se stadion oli täynnä, mikä oli aivan kummallinen juttu. Ja sitä me ollaan vuositolkulla ihmetelty, miten niin voi käydä, mutta se tiestö oli kunnossa, siinä oli helppo tulla tänne stadionille, Estorille moottoristadionille. Se oli ilmainen, kaikki pääsi ja heillä oli siihen mennessä ainoa fanitus ollut portugalilaisilla jalkapallo Benfican matsit. Ja nyt ne pääsi tämmöiseen ilmaiseksi. Meistä tuli niinku niiden fanien uhri. Ne alkoi fanittaa moottoriurheilua, koska se oli kaikille mahdollista katsoa. Se osui tavallaan teidänkin kohdalle se oli kuin taikaisku. Just, kyllä, se antoi semmoisen vauhdin ja semmoisen uskon siihen touhuun, että tätä ei voi hässätä. Tämä täytyy tehdä oikein niin kuin sen arvoisesti, mitä tuo yleisö antaa. Te olitte oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Niin ja sitten kun se oli ilmanen. Niin juuri tätä. Että ei pyydetty mitään pääsymaksuja ja kaikki, että pätkillä pääsi kuka vaan. Sen takia se porukka oli niin hullua. Ja jopa se jatkuu niillä alkupätkillä, jotka oli siinä ihan lähietäisyyden. Niin sama yleisömäärä ihan kuin stadionilla olisi ajanut. Että. Joo. Teillä oli alla silloin Fiat 124 Abarth. No kaikkihan nämä klassikot aina tulee mieleen, ne ketkä moottori- ja autourheilua seuraa. Niin minkälainen
auto oli alla siihen aikaan? Mehän ajettiin eka vuosi tämmöinen 1,7 litrainen moottori. Ja sitten tuli toinen vuosi, kun voitettiin, niin oli 2 litrainen moottori. Ja autot oli, eihän ne ollut ralliautoja, ne oli tehtyjä ralliautoja, tällaisia niin kuin, tämähän oli Spideri, tämmöinen niin kuin siviiliauto, josta oli tehty sitten rallimuunnos ja kaikki. Et eihän se ollut niin jousitukseltaan kaikiltaan niin hyvä kuin läheskään, niin kuin jos sanotaan niin kuin sen hetken joku Ford Escort tai vastaava, mutta sillä vedettiin. Vuosi sitten me käytiin semmoista 1,5 vuotta sitten koittamassa. Tämmöistä ajettiin museosta semmoinen Fiat 124 Spider ja me annettiin vähän siihen kyytiin sinne Torinon ulkopuolella ja mun mielestä se oli niin hieno kyyti, että oikein, siihen kaipaa oikein vielä. Todella. Ja mä sanoin, että tämähän kääntyykin minne haluaa ja tämä on hieno istua ja kaikki. Mutta Markko sitten kuulee Kiiki, tässä ei ole mitään tehostajia. Tämä on hänelle kurjaa, mutta sulla on varmaan kiva siinä istua. Näin on. Siis tohon aikaan mä tarkistin, että EK-kilometrejä olisi ollut sen vuoden kisassa 520. Aha. 3 EK:ta on peruttu, mutta siirtyminen kaikkineen, niin kokonaispituutta, voiko tämä pitää paikkansa yli 2000 kilometriä? Varmaan pitää. Eihän tämmöisiä lukemia enää tänä päivänä. Nämä on ihan hurjia. Niin, kato, pätkiä ajettiin silloin 5 tuntia, 6 tuntia. Että 5-11. Niin, no sitä luokkaa joo, mutta nythän ralli on 3 tuntia, vähän päälle. Joku on pitkä ralli, niin se on 3,5 tuntia. Eikö se mene näin vähän? Joo, ja yötä päivää, että se oli vähän, nyt ollaan niin kuin aamulla lähdetään töihin ja illalla palataan, että pimeällä ei ajeta yhtään, paitsi joku Monte Carlo. No siihen aikaan se oli niin kuin kestävyyskisa. Se mentiin 24/7. Kyllä. Ja me ei turhauduttu matkisten aikana, siellä piti olla välillä myös nuotit ja vauhti kovaa ja tehtiin huoltaa. Että se oli aina huoltoaika, oli ajettava normaali liikenteessäkin, jos sitä haluaa. Kyllä. Onko teillä muuten hajua sen vuoden kisasta, ketkä sijoittuu toiseksi? Siis vuosi 75 Portugali. Hannu Mikkola. Ja hänen kartanlukijaan oli Jean Todt. Jean Todt, niin olikin, aivan entinen FIA-puheenjohtaja Ferrarin ja F1 tallipäivä. Eli päästiin aika äkkiä paikkaamaan. Sen vuoden Monte Carlos me oltiin 3. ja Hannu voitti Jean Todtin kanssa. Ja nyt tuli toista päin sitten. Ja siinä oli ruotsalainen välissä. Joo. Kuka siinä oli? Mutta Uwe. Uwe, joo. Ja tässäkin kilpailussa 3. oli Toyotalla Uwe Andersson ja Arne Hertz, legendaarinen ruotsalaiskaksikko. Ja Uwehan oli myös Toyotan tallipäivänä. Kyllä. Me ollaan Markun kanssa vierailtu Portugalissa. Siitäkin on jo varmaan taas se 10 vuotta, niin kuin yleensä näissä meidän muisteluissa on. Jos ei 15. Taisi olla Honda NSX meidän alla. Ja me käytiin vähän aika tutuilla reiteillä, mitkä liittyy tähänkin Portugalin MM-ralli-historiaan. No kyllä kulkee peli. Kyllä. Nyt mä vien Tervaa semmoiseen kohtaan, missä on mun historia alkanut Portugalissa. Että... Hetkonen. Matkanteko on saamassa yhden mielenkiintoisen käänteen. Markku on yllätyksiä täynnä. Täältä lähti Alenin pieni ralliura käyntiin. Ahaa, ja minähän vuonna tämä käynnistyi? Tämä oli 74, Fiat 124 Spider. Juuri tuona kyseisenä vuonna Markusta tuli Fiatin tehdaskuljettaja ja ensimmäisessä kisassaan Portugalissa hän sijoittui 3. Vuosien 1975-87 välillä Markku voitti luottokartturinsa Ilkka Kivimäen kanssa Portugalin peräti 5 kertaa. Ja nyt olemme rallin lähtöpaikalla. Onhan mennä. Onko toi tuttu paikka? Tuo on Lagoa. Ei ollut kyllä Fiatilla ihan tollainen startti. Tie ei ole muuttunut miksikään. Mutta oli keskiviivaisia. Joo. Tämä oli kova pätkä. Vieläköhän Ilkalla olisi nuotit tallella? On varmaan. Sehän nukkuu tyynyn alla ne. Hyvää yötä Ilkka. Mikä siinä on kova juttu, niin mä oon startannut 14 tai 15 kertaa, mä en ole koskaan keskeyttänyt. Aina rämmitty maaliin. No se on ihme. Mun taidoillani.
No kertois joku mukava Portugalin ralliin liittyvä joku tarina. Olisi mukava kuunnella tässä. Niin monta, että Teknavi TV-aika ei kerta kaikkiaan riitä. Mutta jos me sen verran joustamme. No joo, mutta tarinoita on paljon. Tämän pätkän jälkeen lähdettiin Mirafiorilla sille pätkälle ja kilometri ennen maalia, niin mä oikasin yhden kurvan essän ja siellä oli kivi. Mä menetin oikean etupyörän. Mä en saanut käännettyä sitä, vaan mä peruutin maaliin ja Kivimäki lähti karkuun, se pelkästään joku ajaa yli. Hävittiin varmaan 1-2 minuuttia siinä pätkällä ja oli sellainen tunne jo, että ei tää ralli on ohi. Niin siinä meidän huollon vieressä on uusi Mirafiori. Ne on katsomat rallia ja sitten me huomataan, että siinähän on meillä auto, niin me otettiin siitä varaosa ja käännettiin se auto katolle, niin pojat pääsi heti tekemään töitä. Sitten tarina on niin hieno, että mä voitan sen kilpailun vielä. Mutta 5 kertaa on tullut Portugalille, se on kova juttu. No. King of Portugal. No näin sanomaan. Onko sulla Ilkka vielä ne vanhat nuotit jäljellä? En mä varmaan, on mun jotain jäljellä, mutta ei montaa vihkoa, mutta voi olla. Tuossa kun katsoitte tätä, niin nämä tiet oli näköjään siis kuitenkin tuttuja edelleen. Näin ne miksikään on muuttunut. Niin. Niin kuin Ilkka, se on keskiviiva tullut ehkä. Se on aina, joo. Mutta te voititte siis Portugalin 5 4 Fiatilla, 1 sitten myöhemmin Lancia Deltalla. Löytyykö siellä mitään selitystä tai syytä, miksi te menestyitte juuri Portugalissa aina? Moni on kysynyt samaa, ei mitään hajua. Tykättiin Portugalissa. Joo, ja oltiin sillä yleisöllä se velka, että kannattaa ajaa maaliin asti. Joo, se on varmaan... Semmoista riskiä ei kertaakaan haluttu ottaa, etteikö pääsisi maaliin. Joo. Ja sitten kun se voittaa muutaman kerran, niin siitähän tulee jo sellainen, että yleisö melkein jo pakottaa voittamaan, ja te keskitytte siihen ihan eri tavalla. Se nälkä on hirveä sen jälkeen. Eli varmaan Portugalin ralli on ollut teille yksi niin kuin aina vuoden aikana tärkeimpiä. Portugali Jyväskylä, kummatkin. Joo, kyllä. Te olette maailmaa reissanneet niin kauheat määrät, että mitkä on ollut teidän tavallaan ihanimmat tai pahimmat ruokamuistot? Kato, kun Ilkka, me ollaan kovia miehiä syömään, niin tämä ruokateema on meillä tässäkin ohjelmassa. Niin onko semmoisia tuolla maailmalla, mitkä olisi niin jäänyt erityisesti mieleen? No jos puhutaan vielä Portugalista, niin siihen aikainen päiväraha, niin me kerättiin sitä oikein, että päästään syömään kaskaisia lobsteria. Joo. Thousand Island sauce ja sitä vedettiin. Markku joskus sortui ottamaan grillatun, mutta yleensä aina steamed. Ymmärrän. Mutta se oli meidän sitä suurta herkkua. Tänä päivänä sitä villinä varmaan ei saakaan enää, ainakaan päivärahalla. Että täytyy olla joku kovempi raha siinä mukana. Mutta kyllä meillä ruoasta on paljon nautittua, sillä oli iso merkitys meidän juttuihin. Joo, sillä on. Kyllä, pitkiä päiviä. Päivät meni juusto kinkku voileivällä ja illat sitten kunnon ravintolassa. Joo. Kyllä me siihen pyrittiin. Et hotelli oli hyvä aina paikkakunnalla, mitä löytyy paras. Ja sitten taas ruoka samoin. Joo, kyllä meilläkin kuvauspäivinä, niin meillä on banaania ja hedelmiä. Mitäs meillä muuta kaikkea siellä on? Kaikkea pähkinöitä ja ruisnappeja. Kyllä, ruisnappit on niitä tärkeitä. on tullut syötyä enemmän kuin eläminen alkaa. Kyllä. Meillä ei ole sellaista kokemusta. Meillä oli vain ananaspellolla saatiin ajaa, mutta ei ehtinyt syömään ollenkaan Keniassa. Hei, K-City Market Järvenpää on tässä meidän mukavasti taustalla, koska se on tietysti alansa paras. Ja Sittarin suuri mies Hautalan Markku, hänellä on taas vähän asiaa meille. Saumaton ja pitkäaikainen yhteistyö, niin kuin teillä Markku ja Ilkka, niin se mahdollistaa kyllä kaikkien osapuolten menestyksen. 3. polven kauppiaana on hieno tehdä yhteistyötä 3. polven perheyritysten kanssa. Teille studio tarjottavan Hidefjordin kanssa meitä yhdistää sama arvomaailma. Vastuullisuus, laatu, pitkäjänteisyys ja tietenkin intohimo. Yhteistyö on saumatonta ja toivottavasti kestää sukupolvien yli. No niin herrat, ja mitä ruokakori paljastaakaan, tämä näyttää ihan selkeästi lohelta salaatin kera, olkaa hyvä. Salaatti tekee hyvää jossain kohtaa, vaikka tiedän, että olemme kaikki hyviä pihviä ystäviä, mutta katsotaan, sieltä tuli taas viesti. K-City Market Järvenpään arvostettu Raito Susi on saanut arvoisessa huippulohen. Tätä käytetään siinä. Maailman puhtaimmissa vesissä kasvanut huippukokkien ylistämä Hidefjordin lohi Färsaarilta. Tämä vastuullisesti tuotettu premium-lohi nostaa Suomen parhaan susin entistä korkeammalle tasolle ja nyt sitä saa ainoastaan Järvenpäästä.
Oho. Kova juttu. Järven päälle. No ja sillekin. Joo, saa maistella kuule tässä samalla. Ottakaa siitä kihvelit ja kahvelit. Eli nyt saadaan lohta, tätä legendaarista lohta niin sanotusti salaatin muodossa. Mutta tässä samalla kun mutustellaan ja syödään tietysti nätisti, niin miten Ilkka, miten susta tuli kartturi? Joo, kartturina mä olin jo pikkupoikana ST-ajoissa Salon ympäristössä. Et oppi pitämään karttaa oikeinpäin kädessä ja löydettiin muutama AT:kin varmaan siihen aikaan. Joo. Ja semmoinen kartalukutaito mulla oli jo erittäin nuorena. Okei. Mutta sitten armeijan jälkeen, niin 70-luvun ihan alussa, niin armeija loppui semmoiseen aikaan vuodesta, että ei ollut tietoa, mitä seuraavaksi tapahtuu. Niin joku kysyi, että lähde heidän huoltoauton mekanikon kaveriksi Lissaboniin, Portugalin ralliin. No sehän käy, ettei mulla ole mitään ohjelmaa. Ja menin sitten Lehtosen Pertin mekanikon kanssa huoltoautolla, ajettiin Euroopan halki ja mentiin huoltoon Portugalin ralliin. Okei. Se oli eka kosketus sitten Portugaliin ja Estorilliin ja siihen ralliin. Siellä on ainoa suomalainen, tai siihen aikaan ollaan Lampinen, joka oli mukana ja pärjäsi hienosti. Ja toi vuosi oli sitten? 72 varmaan. Okei, ja se on tavallaan Portugali on siinäkin mielessä sulle niin kuin joo, ja se just kun sä kysyit, että milloin sitten, niin Markku kun tantti kuljettaa kartturi, tai siihen aikaan kartturi ei ollut, sitten oli jo co-driver. Hän tiesi, että mä oon käynyt siellä ja mulla ei ollut mitään kynnystä niin kuin uskaltautua mukaan, kun mä tiesin mihin mennään. Joo. Kun mä olin ne tiet ajanut jo. Hirveä matka Helsingistä mennä. Ihan hirveä matka. Kaiken hirveän, mitä mä muistaisin, ajaa Espanjaan läpi kuumassa 1000 kilometriä, niin se on ihan kauheaa. Ei mä ollut semmoista kokenut ollenkaan. Eikä missään mitään baaria tai huoltikaan, ei mitään. Et se oli ikimuistoinen juttu sekin. Mut miten teidän yhteistyö sitten käynnistyi? Tunsitteko te jo kuinka pitkään? Mä tunsin Ilkan veljen Riston. Niin mä olin siellä, Riston kanssa pyörin enemmän ja sitten Ilkka tuli kuvioihin mukaan. Okei. Tai sä olit Riston kartanlukija. Joo, ja me voitettiin ralleista, me voitettiin Pohjolan ralli ja Pauli Toivon oli toinen ja sä olit meidän mekanikko. No niin, hyvä. Se on ainoa kerta, kun mä oon saanut sua määrätä. Nyt nopeasti ja äkkiä, nyt on kiire. Ja sä juoksit ympäri autoa hikihatussa. Sulla ei ollut korttia silloin vielä. Joo, ei varmaan ollut. Mutta kuka sinut tavallaan ohjasi siihen kartan lukuun? Vai oliko sulla jotain esikuvia, ketkä niin avustivat? No mä olin pikkupoikana jo huoltoasemalla töissä, niin aina kun pääsin jonnekin kyytiin, niin mä hyppäsin kyytiin. Oli se trekka tai mikä auto vaan. Ja sitten mä oppisin maalintuloa siinä, että kun kuskataan jostain Turusta bitumia Lahteen, niin silloin 3 tuntia siinä kuskilla aikaa. Siinä ei sitten käydä missään kahvilassa, muuten niin, putkeen se tavara. Niin joo. Oppi senkin hienouden sitten, että kannattaa olla aikataulussa. Sulla Markku, siinä uran alkuaikoina, siellä oli Toivosen Juhani oli sun semmoinen. Joo, Jussi Toivonen. Juhani Toivonen oli sun kartturina pitkään. Ja mitä siinä sitten tapahtui? Millä tavalla taas sitten kun Ilkka? Jussi oli työssä kiinni ja sitten Ilkka tuli sitten mukaan, että jollain lailla se, en mä oikein niin muista, mitä siinä tapahtui. Että. No sitten seuraava oli RAC, oli semmoinen, mulla oli vielä vapaa-aikaa, mulla oli mahdollista mennä ja kaikki muut oli kiireisiä, sinne meni kaikki, eli kaikki oli varattuja. Sanotaan, että ei ollut varmaan vaihtoehtoja. No voi olla näin, mutta kuitenkin RAChän oli meille tärkeä kisa, että sinne saatiin. Siihen tehtiin töitä ja sen kanssa on ajettu Englannin kaikki nuo mestaruuskisat ja niin paljon pikkukisoisia kuin mahdollista, kun me haluttiin. Se oli meidän juttu, että se täytyy voittaa. Koska teidän eka kisa ollut yhdessä, siis kansainvälinen ollut RAC, 73. Joo. Olit kolmansia, Ford Escortilla. Kyllä. Ja se on ollut aikamoinen lähtölaukaus tuokin teidän yhteiselle taipaleelle. Mutta miten tämä teidän kansainvälinen kosketus, sitten tavallaan Fiat, ja miten nämä sopimukset niin kuin yhtäkkiä teille tuli? RAC jälkeen niin Fiat otti yhteyttä meikäläiseen. Joo, mutta se tapahtui semmoisesta syystä, kun oli pätkä, jossa oli 3 Fiatia melkein samassa kurvissa ulkona. Ja sitten me tultiin sieltä.
Ja sitten pomo kysyi, että mitä siellä yleensä tapahtui siellä, mutta ei täällä ole kuin hulluja suomalaisia, kaikkein hulluin on tuo Aleni, joka meni just ohi. Kun ne etsi siellä tavaroitaan vielä kaatuneista autoistaan ja jotenkin se maine kiiri sitten sinne Torinoon asti. Oi. Ja sitten Markku sai puhelinsoiton ja siitä se lähti seuraavaan vuoteen. Ja se seuraavan vuoden siinä me saatiin Korsikaa sinne väliin. Joo, jotain tuommoista. Mutta Markku oli jo luvannut Fordille jonkun Lindisfarne-rallin tai jonkun Colibri Escortilla. Niin mä menin yksin 2 mekanikon kanssa harjoittelemaan Korsikalla. Niin, kirjoitin kaikki nuotit ja mekanikko ajoi. Okei. Ja sitten Markku tuli vaan sitten vähäinen kisa ja muutama juttu katsottiin yhdessä. Mutta se kisa... Taas mentiin. Joo, ja se kisakaan mennyt huonosti, mutta me otettiin pois listoista, kun me ajettiin ainoalla suoralla tiellä ylinopeutta, kun siellä oli tutka ja saatiin niin paljon virhepisteitä, että ne otti meidät tavallaan kisasta pois, ettei kannata jatkaa. Korsika siis? Joo. Joo. Miten toi Torinon pää otti suomalaiset omaan perheeseensä mukaan, koska on se nyt jonkinlainen kulttuurisokki teillekin ollut. Niin oli, mutta olihan ne oli otettu siitä, kun aina vedettiin täysillä. No niin. Meillä lähti pyörä kiirti Spiderista Kouta Sanremossa, niin maaliin vedettiin, vaikka puolet autosta tuli pois. Niin eli ne ihastui siihen teidän tyyliin. Ihan täysin. Ja Autorovo Metsäkonkola, joka oli maahantuojajohtaja, ja hän teki ison työn myös. Jasso. Antoi koko ajan positiivista palautetta. Mutta miten toi teidän italian kieli? Te tuutte nyt ihan pystymetsästä ja te väännätte edelleenkin Italiaa. Siellä jonkinlaisia prepositiohäiriöitä on sinne tänne, mutta italialaiset rakastaa teitä, kun siis te puhutte italiaa teidän omalla tavallanne. Miten te niin sen italian kielen otitte haltuun? Ilkka oli parempi siinä. No kyllä Italia tuli muutenkin haltuun. Seuraavana päivänä, kun oli eka sopimus tehty, meidät vietiin vaateostoksille Milanoon, koska tennissukissa ei voi italialaiset tiivis olla. Ne otettiin ekana pois, siitä laitettiin siniset irtotakit ja harmaat housut, kulmahousut ja tämmöinen on herrasmies vapaalla sitten. No niin, mutta se huomaa teidän pukeutumisesta tänäkin päivänä. Todella, oppi tuli sieltä. Joo, että se oli se tärkein askel italialaisuuteen. Ja sitten seuraava oli se, että kun iski Amerikan keikka 6 viikkoa oltiin ja kyllä sitten oppi ainakin sen sanoi ekana, nyt on nälkä. Ja siitä lähdettiin sitten eteenpäin. Ja mekaanikot auttoi aina niitä sanoja, sit kun ne tiesi mitä me ajatellaan, niin ne antoi siihen sanat meille suuhun ja sillä mentiin, että toistettiin niitä. Joo. Mutta mä oon saanut semmoisen kuvan, että Italiassa varsinkin nämä rallitiimit, ne on kuin yhtä isoa perhettä. Kyllä se vähän niin on. Joo. Että otetaan niin vastaan lämpimästi ja teillä on edelleenkin suhteet sinne Italian päälle. Joo, me oltiin siellä viime kuussa talk showssa ja teatterissa Astissa 500 maksanutta katsojaa. Jossain amfiteatterissa. Joo, oikein kunnon teatterissa ja sinne oli kaupallistettu meidän brändillä viini, jota myytiin sinne sitten ovella ja maksettiin se. Ei näe pullon Ei näe pullo. Ei me juotiin siellä jo. No siinä sitä on taas mulla ystävät. Mutta hei, ensi kerralla sitten, kun me ajateltiin, että ei kahlata kaikkea teidän uraa läpi, että käydään tätä alkua tässä ja sitten pikkuhiljaa. Teillä on pikkuhiljaa, teillä on niin paljon hyviä juttuja, mutta te olette jatkanut ihan niin kuin näihin päiviin, että teitä kutsutaan eri tapahtumiin ja te olette silloin tällöin käynyt ajamassa tämmöisiä Legend-ralleja sun muita ja me Teknavi oltiin kuvaamassa 2014 teidän kilpailua Rally Legend-kilpailussa ja mikä vuosi? 2014? Okei. Mutta meitä jännitti ennen kaikkea se, pystyykö Markku pitämään johtopaikkansa kisan loppuun asti. Eppu oikein Kypärä auki. Mitäs oikein kivi sisällä lopussa, 3 vasen nopea suppuun, reikä sisällä varo, isket oikein nopea, hae, mitäs oikein suppuun. Ei ollut syytä huoleen. Etumatka pysyi 20 sekunnissa ja B-ryhmän mestariksi Lancia 037 ajoi jo 3. kerran peräkkäin kaksikko Aleen Kivimäki. Pitkä maalille. Nyt 35. RAC-rallista vuonna 1973 käynnistynyt yhteistyö pelaa edelleen. Markku Alén e Kiki Kivimäki, vincitori della sfida tra le storiche del 12° Rally Legend. Tässä kohtaa täytyy onnitella. Mikä on yhteistyön salaisuus? En mä tiedä, meillä on täällä ollut aina hyvä fiilis ja totta kai hieno auto täytyy olla. Myös tänä vuonna ollut vähän ongelmia, mutta kuitenkin niin joutuu ottaa riski, jos haluaa voittaa, mutta ei hirveitä riskejä otettu kyllä tässä kisassa. Tänään otettiin jonkun verran aamulla.
Miten 037 taittuu tuolla? Kyllähän tämä taittuu, mutta eihän tämä maailman helpoin auto, koska ei ole ohjaustehosta ja raakaa voimaa ja kaikki. Et on. Meillä oli olosuhteet meidän puolella, ainoastaan tuli kuuma, mutta jos täällä olisi satanut, niin olisi ollut vaikeaa. Oliko Markku elementissä tällä viikonloppuna? Monta kertaa. Sanotaan, että varmaan enemmän nautittiin, kun niitä miinuksia haettiin. Mitä sanot Ilkan suorituksesta? Ihan hyvä. Näkee vielä jonkun verran, mutta ilman laseja ei kyllä näe mitään. Ei, mehän ollaan ajettu niin kauan, että mehän se menee automaattisesti, ei siinä ole mitään. Että... Kyllä musta Ilkka tuntuu, että kyllä sä oot parempi kaveri tuossa Markun vieressä kuin minä. Joo, aina pääset yrittämään, jos kiinnostaa. Markku juhli ensimmäistä kansainvälisen tason rallivoittoa 41 vuotta sitten ja edelleen champagne suihkuaa voiton merkiksi. Onnittelut Markku ja Ilkka! Nämä on hienoja tapahtumia, siellä on hirveästi aina yleisöä. Oh. Kyllä nämä, niin tämä nostalgia puree vieläkin. Mikä ihme siinä muuten on? B-ryhmä. Sekö se salaa? Kyllä äänet on se juttu. Miten kun te vielä tuolla nyt olette päässyt ajamaan näitä Legend-kilpailuja, niin onko sulla, Ilkka, toi nuottikieli muuttunut sieltä 70-luvulta? En mä tiedä, siellä Markku laittaa mitä muistaa. Mutta pidätkö samanlaisia muistiinpanoja? Joo, kyllä se on, ei se kieli ole muuttunut mihinkään. Okei. Jokaisellahan kartanlukijalla on nykypäivänä oma kielensä. Totta kai. Ja oma tyyli. Niin. Onko siinä hirveästi eroja? On aika paljonkin varmaan. Yleensä mitä nuotti yleensä tarkoittaa, niin siinä sidotaan kuljettajan vauhti paperille. Joo. Että se pitäisi sit kaikissa olosuhteissa se vauhti ja kaikissa maissa ja kaikissa muissa. Että kyllä se nuotti on sen kuljettajan karakteri. Kyllä. Että ei sitä voi toisen nuotteja käyttää, eikä voi toisen omillakaan nuoteille. Jos mä sanon joka kuris vaan täyttä, niin ei me voitettaisi mitään rallia. Että kyllä niin kurvilla on jokaisella luonne. Ja luotto pitää olla hirveä. Juuri näin. Ja sinne on aina väliin laitettava, se olisi kulli, joka olisi pieni. No niin, se siitä. Se on Kenia. Ja se oli G-llä. Se oli G-llä. Miten sä, Markku, luulisit, että vaihtaisitko kartanlukija, jos aina tulisi tämmöisiä uusia kilpailuja eteen? En mä usko, että se on vähän niin kuin olisi naimisissa. Niin. Pitkään tehty. Ja luotto on hurja. Siinäpä se on. Mitä sanoo, niin sinne mennään. Mikä se on se yhteistyösalaisuus? Joo, kyllä se on se, että Markku ei koskaan ollut tyytyväinen omaan vauhtiinsa. Hän kysyi aina, otetaanko lisää vai otetaanko pois. Että hän halusi rytmittää sen niin, että se maalikin näkyy. Ja sen mukaan mentiin, että jos hän näki, tai hänestä tuntui, että hän joutuu liikaa yrittämään, hän kysyi muuten, että mennäänkö liikaa. Tai että me yhdessä sitä haettiin sitä rytmiä. Joo. Kesken pätkää monta kertaa hän kysyi. Ja kyllä, niin ja se oli se hänen taikas, että hän oli tyytyväinen siihen oman suorituksen koko ajan, eikä joutunut ylisuorittaa eikä alisuorittaa, että se pysyisi jossain tasolla. Huomaatko, kuinka hyvä mä oon ollut? Mutta mä tiedän kyllä, että Markussa on ollut pitelemistäkin ja minäkin joudun joskus siihen tilanteeseen, että joutuu rauhoittamaan, mutta minkälainen Markku noin ihmisenä kuljettajana siinä vieressä on ollut? Mitä ikinä tapahtuu ennen tai jälkeen, niin eri juttu, mutta aina kun kädet on ratissa, niin hyvin mennään. Se on muuten ihan totta. Se on, niin kuin, tiedän, että Markku odottaa, mutta sitten kun pääsee tohon, niin silloin se myöskin, niin kuin, se on se sun työpaikka. Se on se paikka. Se on just Minkälainen Ilkka on sun vieressä ollut? Hoitaa ammattimiehen taidolla. Ei tarvitse neuvoa. Ei ihmekään, että sua on tituleerattu maailman parhaaksi kartanlukijaksi jopa. Joo, ennen oli semmoinen titteli jaettiin ennen vuosittain, että se oli Haldan tekemä systeemi. Ja se oli tiedätkö mikä on Halda? Se on tämmöinen matkamittarifirma, ruotsalainen. Ai sekin on ruotsalainen? Joo, ja heillä oli tämmöinen maailman paras kartturikilpailu joka vuosi. Ei sitä enää ollut vuosikymmeniä. Joo, ja siihen oli pistejärjestelmä, millä se voitti sitten. Ja mä voitin sen kerran. Se on hyvä edelleenkin. Joo, ja siihen palkintona oli kultainen Halda. Onko sulla kotona semmoinen? Ei ole. Se on Japanissa, joku halusi sen väkisin ostaa. Joo, selvä. Hei, kiitos Ilkka vierailusta. Me tullaan tapaamaan vielä kyllä näiden podcastien muodossa sut, koska teidän yhteistä uraa on hyvä käydä sillain kikkare kerrallaan. Per day. Niin, nimittäin muistoja riittää. Kiitos paljon ja voi suositella, tämä lohi on suussa sulavaa pehmeä. On hyvä. Jatketaan syöntiä, ruvetaan katsoa vanhoja nauhoja. Kiitos jälleen Teknavi-podcastin katsojat. Uusi podcast jälleen ensi sunnuntaina heti MTVn Teknavi-ohjelman jälkeen avautuvat portit Teknavin podcast maailmaan.
Hyvää ruokahalua kaikille. Otetaan lohta niin, että heilahtaa.